Se oli marraskuun loppua ja mahtako olla lunta, en nyt muista tarkkaan, mutta että monen myöhäisyksyn ilma oli ja mentiin sinne isoon keittiöön sitten keskusrikospoliisin miehet ja taisi olla meidän ylikonstaapeli, niin istuvat siihen sitten seinustalle ja me ruvettiin kaverin kanssa ohjeiden mukaan purkamaan sitä, että se oli uunia. Se oli varmaan semmoinen, mitä mä sanoisin, 2 metriä x 2 metriä leivin uunia. Siitä päältä ruvettiin tiiliä ottaa. Ne oli hyvin, se oli hyvin helppoa homma, että sinne ei mitään, en muista oliko meillä työkaluja, mutta sinne ei paljon niitä tarvinnut. Tiili kerrallaan ja hiekkaa ja pölyä, että sen muistan, että kun kahdestaan sinne touhuttiin, niin hyvä, että toinen toisemme näimme siitä, että se oli kovin pölystä hommaa. Mitä sitten tapahtui? No, mentiin alaspäin vaan, aina heiteltiin niitä tiiliä siitä ja sen muistan kaiken selvimmin siitä, kun mun kädet osui niin kumisaappaaseen ja mä sanoin, että täällä on varpaat. Ja sitten se tietenkin vähän pysäytti sen koko homman, että ne päätutkijatkin sanoi, että lopetetaan nyt ja ruvetaan ottaa jotain näytteitä ja tämmöistä. Ja sitten sitä pikkuhiljaa jatkettiin ja sieltä tuli ruumis esille. Ja oli vaatteet päällä, mun mielestä niillä oli niin kuin päällystakki päällä ja tosiaan kumisaappaat, semmoiset lyhkävartiset kumisaappaat jalassa. Ja eikö sillä ollut lapaset kädessäkin, että mun mielestä se oli niin kuin ulkovaatteissa. Ja semmoinen niin kuin muumioitunut, että ei siinä ollut mitään semmoista hajua. Ja ei tietenkään kaikki paikat enää ollut, kasvot ja tällaiset, säilynyt kunnolla, mutta muumioitunut se oli sinne. Mitä ajattelit? No kyllä se tietenkin aika erikoinen asia oli, että hämmästeltiin sitä sitten.